Miten käytetään vihaa polttoaineena? Melkein kaikki negatiiviset fiilikset saa sut jollakin tavalla vetäytymään. Jos mietitään vaikkapa surua, se saa yleensä ihmisen sulkeutumaan. Jos mietitään pelkoa, se saa ihmisen pakenemaan. Eli yleensä negatiiviset fiilikset vie sua jollakin tavalla poispäin tilanteesta. Mutta viha toimii täysin päinvastoin. Se on meidän aivojen ainoa semmonen negatiivinen tunne, joka aktivoi meissä lähestymismekanismi tai lähestymisjärjestelmän, miksikä sitä nyt sitten haluaakaan kutsua. Mutta se tismalleen sama osa aktivoituu meidän päässä esimerkiksi silloin, kun me ollaan menossa tosi kovaa jotakin tavoitetta kohti. Eli hermostollisesti yllättävää kyllä, mutta viha ja päättäväinen tekeminen on itse asiassa hyvin samankaltaisia fiiliksiä ja ne aktivoi meidän aivoissa ihan saman mekanismi. Ainoa ero on se, että mihin sä suuntaat. Jos sä mietit ihan, että miltä tuntuu vaikka olla vihanen, niin eihän se ole semmoinen fiilis, että me halutaan niin kuin sulkeutua ja mennä omiin oloihimme, vaan me saatetaan kokea niin kovaa vihaa, että meidän on pakko mennä tekemään jotain. Me halutaan kohdistaa se johonkin, meidän on pakko päästä niin kuin purkamaan se energia, se vihaisuus. Niin ajattele asiaa näin, että silloin kun sä oot vihanen, niin koita purkaa se energia mieluummin johonkin, joka tuo sulle oikeasti jotain hyvää kuin se, että sä menet tekemään jotakin, mitä sitten saatat katua jälkeenpäin.